Testing. No niin, arvoisa yleisö. Tämän seuraavan tietoiskun aiheena on, miten tietosuoja-asetus koskee sukuharrastajia. Minä olen Suomen sukututkimusseuran toiminnanjohtaja Pasi Puusiluoma. Eikö kuulu? Mihinkähän mä tämän laittan, jos mä puhun tällä lähempänä. Useimmille teistä varmasti on EU:n yleinen tietosuoja-asetus tuttu. Sen soveltaminen aloitettiin viime vuonna 25. toukokuuta. Tämän vuoden alusta tuli voimaan tietosuojan laki, joka säätää Suomessa tietosuoja-asetuksen sallimat kansalliset liikkumavarat tähän asetukseen. Ja tässä järjestys menee sillä tavalla, että ensin tulee tämä tietosuoja-asetus. Se on korkeamman tason lainsäädäntöä. Se koskee sellaisenaan kaikkia jäsenmaita. Ja sitten laki tulee sen jälkeen, se täydentää asetusta. Ja tietosuojalaki siis sisältää suomalaisia täydennyksiä tähän asetukseen. Käytännössääntöprosessi on vielä kesken. Käytännössäännöthän on, niin kuin monet tietävät, jo henkilötietolaissa, mutta myös tässä tietosuoja-asetuksessa tällaista toimialakohtaista suositusta tai soveltamisohjetta lainsäädännön soveltamiseen. Ja Suomen sukututkimusseura teki ensimmäiset käytännössäännöt vuonna 2008, ja nyt ollaan tekemässä käytännössäännöt tietosuoja-asetuksen mukaan. Ne menevät tietosuojan valtuutetun tarkastettavaksi ja hyväksyttäväksi, mutta kovin hitaasti ollaan edetty, vaikka vuoden verran ylikin on jo niitä väsätty. Pitkä viivästys tuli sen vuoksi, kun tämä tietosuojalaki jäi pitkäksi aikaa tuonne eduskunnan hallintovaliokuntaan odottamaan, mutta se siis, niin kuin sanottu, tuli tämän vuoden alusta voimaan. Toinen seikka, mikä viivästyttää käytännössääntöjen tekemistä, on se, että Euroopan tietosuojaneuvosto ei ole vielä antanut linjauksiansa siinä aiheessa. Ja tuskin tietosuojavaltuutettu ottaa niitä Suomen sukututkimusseurankaan käytännössääntöjä tarkastettavaksi ennen kuin Euroopan tietosuojaneuvosto on niistä sanonut jotain. Mutta sukututkimusseura on tehnyt alustavia linjauksia. Viime vuonna julkaistiin 4 alustavaa linjausta. On tässä nämä 4 ensimmäistä. Ja nyt sitten tänä keväänä tulee vielä 5. linjaus, joka käsittelee henkilötietojen käsittelyä geneettisessä sukututkimuksessa. Tietosuoja-asetuksen tavoitteena on lisätä kansalaisten luottamusta omien henkilötietojensa suojaan tässä nopeasti kasvavassa digitaloudessa ja erityisesti tietoyhteiskunnan palveluissa. Sen tavoitteena on myös parantaa kansalaisten tietosuojaa, erityisesti suojella henkilötietoja väärinkäytöltä ja myös laajentaa rekisteröityjen oikeutta itse päättää omien henkilötietojensa käsittelystä. Tässä aika keskeinen periaate on se, että henkilötietoja ei saateta rajoittamattoman ihmisjoukon saataville ilman rekisteröinnin omaa myötävaikutusta. Ja nämä kaikki tavoitteet, jotka keskeisimmät tavoitteet, jotka tässä mainitsin, on sellaisia, jotka ihan suoraan vaikuttaa myös sukuharrastuksen piirissä tapahtuvaan henkilötietojen käsittelyyn, kuten tässä nyt seuraavaksi lähemmin kuulemme. Tietosuoja-asetuksen soveltamisala on sellainen, että se
sitä se kohdistuu luonnollisten henkilöiden, tuossa on elossa olevien henkilöiden käsittelyyn ja sellaiseen käsittelyyn, joka tapahtuu kokonaan tai osittain ATK:lla. Mutta tietosuoja-asetusta ei sovelleta henkilötietojen käsittelyyn, joka suoritetaan yksinomaan henkilökohtaisessa tai kotitaloutta koskevassa toiminnassa. Eli tämä on nyt se kotitalouspoikkeus, joka kannattaa panna hyvin muistiin. Eli toisin sanoen, tietosuoja-asetusta sovelletaan ainoastaan elossa olevien henkilötietojen käsittelyyn, joka tapahtuu pääsääntöisesti ATK:lla. Ja soveltamisen ulkopuolelle jää tietysti kuolleet ja, niin kuin sanottu, kotitalouspoikkeuksen nojalla omaksi iloksi tehtävä sukututkimus yksityisen elämänpiirin puitteissa. Mutta tähän on vielä kaksi pientä poikkeusta. Toinen on se, että arkaluontoisia tietoja ei myöskään kotitalouspoikkeuksen nojalla saa käsitellä muuten kuin artiklan 9 mukaisesti. Ja jokaisella kotitalouspoikkeuksen nojalla sukututkimusta harrastavalla on velvollisuus huolehtia tietoturvasta, mikä sukututkijoiden kohdalla tarkoittaa aika usein sitä, että ei panna tietokantatulosteita jätepaperiin. Tietosuoja-asetuksessa määritellään tietysti henkilötieto. Tuossa on joitakin seikkoja, joita siellä sanotaan. Tämä on hyvä määritelmä. Henkilölle tunnusomainen fyysinen, fysiologinen, geneettinen, psyykkinen, taloudellinen, kulttuurinen tai sosiaalinen tekijä. No, sen perusteella melkein mikä vaan henkilöön liittyvä tieto voidaan käsittää henkilötiedoksi. Sitten siellä tietysti määritellään, että mitä se käsittely on. Lukekaa siitä, mitä kaikkea käsittelyä voi olla. Yleisesti ottaen voi sanoa, että kaikki henkilötietoihin kohdistuva toiminta voidaan käsittää tietosuoja-asetuksen tarkoittamaksi henkilötietojen käsittelyksi. Käytännössä kuitenkin on useimmiten niin, että henkilötietojen käsittely tapahtuu rekisterissä. Ja rekisteri on mikä tahansa jäsennelty tietojoukko, josta tiedot on saatavilla tietyin perustein, eli sinne voidaan kohdistaa hakuja. Jos vielä sanotaan lyhyesti ja ytimekkäästi tämä soveltaminen, niin tietosuoja-asetusta sovelletaan kaikkeen ATK:lla tapahtuvaan henkilötietojen käsittelyyn. Ja henkilötieto on mikä tahansa tieto, jolla voidaan henkilö tunnistaa. Ja käsittely on melkein mikä tahansa henkilöön kohdistuva toimenpide. Mutta tärkeää on muistaa, että tämä koskee vain elossa olevia. Ja vielä tärkeämpää on muistaa, että tietosuoja-asetusta ei sovelleta kotitalouspoikkeuksen nojalla tapahtuvaan käsittelyyn siellä yksityiselämän puitteissa. Tietosuoja-asetuksessa määritellään henkilötietojen käsittelyn osapuolia, joita on kolme. Tietysti rekisteröity, eli se henkilö, jonka tietoja käsitellään. Ja sitten on rekisterin pitäjä, se joka määrittelee henkilötietojen käsittelyn tarkoitukset ja keinot. Rekisterin pitäjällä voi olla toimeksian palkkalistoilla tai vapaaehtoistoiminnan tai muuton henkilötietojen käsittelijöitä. Ja lisäksi on olemassa niin sanottu kolmas osapuoli. Se on sellainen, jolla on oikeus käsitellä henkilötietoja suoraan rekisterinpitäjän vastuunalaisena. Ja sitten on vielä yksi taho, se on vastaanottaja, jolle luovutetaan henkilötietoja, jolle siis rekisterinpitäjä luovuttaa. Jos otetaan sukuseurasta esimerkki, niin sukuseura on tietysti rekisterinpitäjä. Ja henkilötietojen käsittelijä siellä on
esimerkiksi vapaaehtoistoimin tai voimin vapaaehtoinen henkilö, joka ylläpitää sukuseuran sukututkimusrekisteriä. Ja kolmas osapuoli voisi olla vaikka ammattisukututkija, joka sukuseuran toimeksiannosta kerää tietoja. Ja sitten se vastaanottajataho voi sukututkimuksessa vaikka olla verkon sukupuupalvelu. No niin, sinne meni yksi vielä. Huomauttakaa, jos puhun semmoista, mikä ei näy. Tietosuoja-asetuksessa puhutaan aika paljon laillisista oikeuksista käsitellä henkilötietoja, oikeusperusteista. Ja periaate on tietysti se, että henkilötietojen käsittely on aina oltava laillinen oikeus. Se tarkoittaa sitä, että myös sukuharrastajan täytyy aina omalta osaltaan miettiä, millä perusteella hän saa käsitellä henkilötietoja, niin kuin hänellä nyt on aikomus tehdä. Ilman muuta laillista on käsitellä kuolleiden henkilötietoja. Ja myös kotitalouspoikkeus, se on selkeä laillinen oikeus. Ja näillä perusteilla iso osa sukuharrastuksesta rajautuukin jo tämän tietosuoja-asetuksen soveltamisen ulkopuolella. Mutta sitten tietosuoja-asetuksen artiklassa 6 määritellään 6 eri kohtaa, jotka on täytettävä silloin, kun henkilötietoja käsitellään jossakin muussa kuin yksinomaan henkilökohtaisessa toiminnassa ja vielä elossa olevien henkilötietoja. Ja täältä artiklasta 6 pitäisi sitten löytää oikeusperuste sille käsittelylle. Sieltä voitaisiin poimia vaikka tuo kohta 6, eli rekisterinpitäjän oikeutettujen etujen toteuttaminen. Se tulee esimerkiksi suunnitelmahankkeessa vastaan. Sukukirjan julkaiseminen on sananvapauden käyttämistä ja siten se on perustuslain mukaista rekisterinpitäjän oikeutetun edun toteuttamista. Tässä on suoritettava punninta, etujen punninta, kumpi painaa enemmän sukukirjan kirjoittajien oikeus julkaista sukukirja vai henkilön oikeus päättää itse omien henkilötietojensa käsittelystä. Sinne vaakaan kumpaankin kuppiin pannaan siis pohjalle perusoikeus. Toiseen vaakakuppiin on pistettävä vielä lisäksi tietosuoja-asetuksen keskeisiä tavoitteita. Suojellaan henkilötietoja väärinkäytöltä ja henkilötietoja ei saateta rajoittamattoman ihmisjoukon saataville ilman rekisteröidyn omaa myötävaikutusta. Siitä tulee aika painava kuppi. Näin ollen toiseen vaakakuppiin on laitettava sellaisia seikkoja, että punnitseminen alkaa näyttää sellaiselta, että sukukirjan julkaiseminen saattaisi olla mahdollista. Sinne on laitettava informointivelvollisuuden toteuttaminen ja myös mahdollisuus siihen, että rekisteröidyt voivat käyttää heille kuuluvia kontrollioikeuksia. Ja lisäksi on otettava huomioon mahdolliset suojatoimet, esimerkiksi tietojen minimoiminen. Tämä koskee lähinnä sellaisia tilanteita, kun informointia ei todellisista syistä pystytä kokonaan toteuttamaan. Näin ollen kupit alkavat olla tasan, on tehty punninta ja voidaan todeta, että sukukirjahankkeen taustalla oleva sukututkimusrekisteri on rekisterinpitäjän oikeutettu etu ja rekisterinpitäjällä on laillinen oikeus käsitellä henkilötietoja sukukirjahankkeessa.
tämä äskeinen peruste oli vielä sellainen, että se on meillä testaamatta tietosuojan valtuutetulla, koska emme ole päässeet monen vuoden lupauksista huolimatta keskustelemaan hänen kanssaan ennen käytännössääntöjen tekemistä, eikä myöskään vielä sen jälkeen, kun käytännössäännöt on aloitettu, mutta viime vuoden lopulla luvattiin, että joskus tänä vuonna ehkä päästäisiin. En enää usko niihin lupauksiin. No sitten siellä oli rekisteröidyn suostumus siellä artiklassa 6. Tuossa määritellään, mikä se on tarkkaan ottaen tämä nimenomainen suostumus. Sitä on tässä käytännössääntötyössä pohdiskeltu, että se on sellainen viimeinen keino, jota sukututkimuksessa voitaisiin käyttää laillisen henkilötietojen käsittelyn perusteena silloin, kun mikään muu laillinen peruste ei ole enää käytettävissä. Ja se tulee joka tapauksessa käytettäväksi ainakin silloin, kun käsitellään arkaluonteisia tietoja. Mutta myös silloin, kun elossa olevien henkilötietoja siirretään rekisterinpitäjältä vastaanottajalta. Eli käytännössä tämä tarkoittaa sukuharrastuksessa näitä verkon sukupuupalveluja ja genomitiedon käsittelyä joissakin tilanteissa. Katsotaan vähän tarkemmin, millä ehdoilla elossa olevien henkilötietojen siirtäminen verkon sukupuupalveluihin on laillista. Ja tuolla oli alussa puhetta, että tietoyhteiskunnan palvelut, niiden tietosuoja-asetus haluaa lisätä kansalaisten luottamusta tietoyhteiskunnan palveluihin ja siellä erityisesti yhteisö- ja ajanvietepalveluihin. Ja niitähän ovat tietysti Facebook ja Instagram, mutta myös sellaiset kuin MyHeritage ja Geni. Näissä palveluissa on ongelmana usein se, että niissä on hyvin vaikeaselkoiset käyttöehdot. Ja myös sitten se, että palveluntarjoajalle syntyy rajoittamaton oikeus käyttäjän tuottamaan sisältöä. Verkon sukupuupalvelujen kohdalla on myös nyt sitten otettava Suomessa huomioon se, että tietosuojalaki säätää, että jo 13 vuotta täyttäneellä lapsella on oikeus päättää itse omien henkilötietojensa käsittelystä. Asetuksessa se on muistaakseni 16 vuotta. Working Party 29 on Euroopan tietosuojavaltuutettujen työryhmä, joka on antanut paljon lausuntoja ja yhden lausunnon sellaisesta seikasta, joka liittyy juuri näihin yhteisö- ja ajanvietepalveluihin. Tietosuojavaltuutetut on todenneet, että rekisterinpitäjän on otettava huomioon rekisteröidyn mahdollinen pelko henkilötietojensa päätymisestä julkisuuteen tai ihan vaan ärsytys siitä, että hän saattaa menettää mahdollisuutensa kontrolloida henkilötietojen käyttöä. Eli eurooppalaiset tietosuojavaltuutetut ovat sitä mieltä, että hyvin subjektiiviset ja tunnepitoiset seikat on otettava huomioon elossa olevien henkilötietojen käsittelyssä. Näissä verkon sukupuupalveluissa on tärkeää muistaa se, että sellaiseen palveluun tilin avannut henkilö on rekisterinpitäjä. Ei niin, että se palvelu sinällään olisi rekisterinpitäjä, vaan jokainen sinne avannut tilin, henkilö, joka on avannut sinne tilin, on rekisterinpitäjä. Ja tämä on tärkeää siinä mielessä, että rekisterinpitäjä on vastuussa
kaikista niistä velvoitteista, jotka tietosuoja-asetus määrää käsittelytoimissa. Ja rekisterinpitäjä on näin ollen vastuussa myös niissä käsittelytoimissa, joita tämä palvelu toteuttaa, vaikka eihän voisi millään tavalla niihin vaikuttaakaan. Siksi rekisterinpitäjän velvollisuus on perehtyä palvelun käyttöehtoihin ja informoida niistä rekisteröityjä ennen kuin hän siirtää kanssaihmistensä tietoja näihin palveluihin. Eli rekisterinpitäjän tai sukupuupalvelun käyttäjän on otettava selville, mitä siellä tapahtuu siellä palvelussa, voidakseen siitä kertoa sitten niille henkilöille, joiden tietoja hän palveluun siirtää. No nyt on puhuttu kotitalouspoikkeuksesta tässä edellä ja sanottu, että omaksi ilokseen harrastava sukuharrastaja ei tarvitse juurikaan pohtia tietosuoja-asetusta, kun hän tekee sukututkimusta kotitalouspoikkeuksen nojalla. Verkon sukupuupalvelujen kohdalla kotitalouspoikkeusta ei kuitenkaan voida soveltaa, kun kaiken henkilötietojen käsittelyn lähtökohtana on se, että rekisteröityjen henkilötietojen suojaa ei saa vaarantaa. Niin tällöin pitää miettiä näissä verkon sukupuupalveluissa, säilyykö rekisterinpitäjän ja varsinkin rekisteröidyn kontrolli heidän omiin henkilötietoihinsa vielä senkin jälkeen, kun ne on luovutettu tällaiseen palveluun. Ja jos nyt ajatellaan näitä palveluita, niin siellä on esimerkiksi kuraattoreita, jotka käsittelee tietoja. Aineistoa avataan muiden palvelun käyttäjien ulottuville, tietoa valutaan Googleen markkinointitarkoituksessa. Lisenssin päädyttyä aineistoa ei varmasti poisteta. Ei oikein voi sanoa, että rekisterinpitäjän tai rekisteröidyn kontrolli säilyy näihin palveluihin. Joka tapauksessa sellainen henkilötietojen käsittely, joka tapahtuu näissä verkon sukupuupalveluissa, ei ole sitä henkilötietojen käsittelyä, joka on kotitalouspoikkeuksen mukaista. Toisin sanoen yksinomaan henkilökohtaisessa tai kotitalouden toiminnassa. Yhteenvetona voisi vielä sanoa näin, että verkon sukupuupalveluissa kuolleiden henkilötietoja saa vapaasti käsitellä, mutta kotitalouspoikkeuksen nojalla ei. Myöskään esimerkiksi rekisterinpitäjän oikeutettu etu, joka tuolla sukukirjan kohdalla tuli keskusteluun, niin sitä ei voida soveltaa. Eihän yhteisö- ja ajanvietepalvelujen käyttäminen ole rekisterinpitäjän oikeutettu etu. Näin ollen elossa olevien henkilötietojen siirtäminen edellyttää sitä, että jokaiselta 13 vuotta täyttäneeltä on pyydettävä siihen suostumus. Tässä on nyt hyvä miettiä, kuitenkin ottaa huomioon se, että kun nämä palvelut on aika pitkälti ainakin alun perin tehty sillä perusteella, että niissä käsitellään vanhempaa aineistoa, niin, ja aina tarvitaan kuitenkin se linkki täältä nykypäivästä sinne menneisyyteen, niin siinä voidaan ottaa niiden välttämättömien elossa olevien henkilöiden kohdalla käyttöön näitä suojatoimia. Anonymisointi tai minimointi. Tämä tarkoittaa sitä, että jos minun vanhempani eläisivät, niin voisin laittaa heistä ainoastaan lyhyesti etunimen ja sukunimen
näin minimoisin tietoa. Tai jos äiti olisi sitä mieltä, että ei saa laittaa sitä, mitä niin kirjoittaisin, että ään. Loppuyhteenvetona totean, että tietosuoja-asetuksen soveltaminen sukuharrastuksessa riippuu ensinnäkin siitä, käsitelläänkö elävien vai kuolleiden henkilötietoja. Toiseksi siitä, kuinka laajasti nämä käsiteltävät henkilötiedot, nimenomaan elossa olevien henkilötiedot, tosiasiallisesti leviävät. Ja kolmanneksi, voiko rekisteröity käyttää hänelle kuuluvia kontrolli- ja valvontaoikeuksia käsittelyyn. Ja neljänneksi, voivatko rekisteröity ja rekisterinpitäjä kontrolloida tietoja niiden luovuttamisen jälkeen. Ja vielä kerran, tietosuoja-asetusta ei sovelleta kuolleisiin, eikä sitä sovelleta myöskään elävien henkilötietoihin silloin, kun käsittely tapahtuu yksinomaan henkilökohtaisessa toiminnassa. Mutta sitten, kun tietoja levitetään laajemmalle joukolle, silloin on tietosuoja-asetuksen määräykset otettava huomioon. No joo, tässä on uskaita toiveita loppuksi, mutta toivon, että tästä esityksestä nyt olisi jäänyt teille mieleen kolme asiaa. Ensinnäkin se, että vainajia ja tietosuoja-asetusta ei ole syytä sotkea toisiinsa. Ja toiseksi se, että kotitalouspoikkeus on sukuharrastajille erittäin tärkeä. Sitä on vaalittava ja siksi sen tietosuoja-asetuksessa tarkkaan määriteltyjä rajoja ei saa venyttää. Siis yksinomaan henkilökohtaisessa ja kotitaloutta koskevassa toiminnassa. Se tarkoittaa juuri sitä eikä mitään muuta. Ja kolmanneksi toivon, että muistaisitte, että vaikka sukuharrastajilla on laillinen oikeus kerätä ja tallentaa kanssaihmisten henkilötietoja sukututkimusrekistereihin, on näillä meidän tutkimuskohteillamme viimeinen sana siinä, mitä heidän henkilötiedoillaan saa tehdä. Kun meille tulee tarve siirtää elossa olevien henkilötietoja oman kotiovemme tai oman kiintolevymme ulkopuolelle, täytyy ennen siirtämistä tarkistaa tietosuoja-asetuksesta, millä ehdoilla se siirtäminen on laillista. Ja viittaan tässä nyt nimenomaan elossa olevien henkilötietoihin ja varsinkin siirtämiseen verkon sukupuupalveluihin ja tietysti sinne taloyhtiön jätepaperikeräykseen. Minuuttia vaille näytti tuo, mutta jos keskustellaan enemmän sitten tuolla vastaanotolla. Kiitoksia.